Metatietohan on tietoa tiedosta, niin se on nimenomaan rakenteistettua ja määrämuotoista tietoa. Ja metatiedon tarkoituksena on auttaa ymmärtämään esimerkiksi mistä kirjassa, julkaisussa tai toisaalta tutkimusdatassa on kysymys ilman, että täytyy käydä läpi koko kirjaa tai koko tutkimusdataa. Eli tutkimusdatan metatieto auttaa käsittelemään tutkimusdataa, auttaa löytämään mielenkiintoisia tutkimusdatoja ja auttaa käyttämään niitä oikein.